Minä olen Maija Malpert, olen jousen rakentaja ja soitan rakentaja, ylipäätään korjaaja. Meillä on tämä Viulumo-niminen liike täällä Helsingin Töölössä. Joo, mä oon Lauri Kallinen ja mä oon viulurakentaja, Maimin työpari ja mä oon keskittynyt nimenomaan soittimiin. Kyllä, ja minä olen keskittynyt jousiin. Idea tällä alalla toimimiseen lähti ihan siitä, että mä soitan viulua. Mä en olisi varmaan ajautunut tälle alalle ilman, että olisin soittanut viulua. Niin, ja minulle tuli vähän vastaavaa. Olin soittanut kitaraa ja musiikkia, opiskelusävellystä yliopistossa ja olin valmistumassa ja en tiedä ihan mitä tehdään vielä, niin kuulen yhdeltä kaverilta, että oli sellainen soiterakennuskoulu ja kiinnostuin. Kävin siellä rakentamassa kitaroita ja korjaamassa ja sitten siellä oli myös viulun korjaus- ja rakennuspuoli siinä koulussa. Menin opiskelemaan vuonna 2006 ja aloin tekemään työtä varsinaisesti palkallisena 2010. Eli 15 vuotta olen tehnyt niin työkseni tätä. Ja minä olen taas tehnyt tätä työtä koulusta alkaen vuodesta 2001. Tässä työssä ehkä inspiroi kaikkein eniten se, että pääsee näkemään vanhojen mestareiden töitä ja pääsee rakentamaan. Että se kiehtoo sitä, voi laittaa omia ideoita käytäntöön. Ja tämä maailma on todella kiehtova. 1600-1700-lukua oli todella kiehtovaa aikaa, koska ennen tieteen kehittymistä, alkemia ja kaikki tällainen, niin paljon asioita on hämärän peitossa ja ne on keksittävä itse, että miten nämä asiat ovat oikeasti tehty. Joo, mua taas kiehtoo tässä työssä myös se, että pitäisi etsiä itse oma tapa tehdä asioita. Vaikka olisi käynytkin koulua ja ollut työpaikoissa, mutta koko ajan on opittava. Kiehtoo myöskin yhteistyö muusikoiden kanssa. Hyvä työvaate on mun mielestä se, että se kestää. Ei saumat ratkeile heti muutaman viikon tai kuukauden jälkeen. Että se myöskin on hyvä, että on kevyt, koska saattaa olla kuuma työskennellessä eikä ole liian joustavaa tai raskas. Mulla hyvä työvaate on myös se, joka kestää ja on mukavaa ja myös toivottavasti ei likaannu liian helposti.